Vanguard Productions. Ei oo faijaa, jota voi vaan lainata, mutta tulen ikuisesti sua kaipaamaan. Tämä sattuu, tämä on kipua, en millään pysty unohtamaan sinua. Olin hölmö, nyt sen mä tajusin, kaikkea hyvää mulle vaan halusit. Tunnen vielä sen sydämen sykkään, iskä ja minä kuuluttiin yhteen. En tiedä mistä tää tunne on tullut, lähit pois mun elämä tummuu. Siitä lähtien elämä sumuu, isi kiitos sain tutustua suhun. Toivon että kuulet mitä mä puhun, on niin vaikeeta unohtaa suru. Sun sylissä tuntui paremmalle, kunnes vaivuit mullan alle. Tunteet on kadonnut, sydän on padottu, vaikka viiltää joka kerta. Tai vaikka itkisin verta, olet aina se tärkeä herra. Mulle tuut aina sydämessä merkkaa, oon arvioinut sale väärin. Kaikki mitä päätin, pälkähästä pääsin, en kaipaa sääliä. Kaipaan isän ääni, koskee sisimpääni. Pääsit sisälpääni, en halu muut ku isän takas. Oot mulle aina rakas, vaikka musta tulee aikuinen. Ei tunteet haihtuile, pitää saada ammatti. Tällainen tuli pois jonka kasvatit. Oli vuosi 09, silloin meni kaikki aivan yli. Halu sun sylis, vaikka onkin iso. Sydän hellyttä kaipaa, mutta aina kaipaan sua faija.